Moikka! Moikka! Kalle ja Tiina lähti gravel-pyöräilemään tänne Rauhan alueelle ja vähän tsekkailemaan meidän Fintriathlon Saimaan reittejä. Joo, me kuunneltiin ja luettiin aika herkällä korvalla ja silmällä meidän osallistujien palautteita ensimmäisen kilpailun jälkeen. Ja nyt me ollaan täällä kaunis Syyssäässä oltu kiertelemässä ja etsimässä teille entistä parempaa baanaa. Joo, ja nyt voi sanoa, että reitti alkaa muodostua aika hyvin ja se on todellakin vaativa ensi vuonnakin. Se tulee tarjoamaan haastetta reidille ja kunnolle, mutta mikä on palautteiden perusteella toivottua, se tulee olemaan teknisesti merkittävästi helpompaa. Eli ne pahimmat kivikkopätkät, vaarallisimmat laskut, ne kaikki on jätetty pois. Ja meidän reitti on nyt paljon ajettavampi, mutta ei se kyllä silti helpolla päästä, eli hyvää kuntoa ja harjoittelua tarvitaan. Joo, lenkillä kyllä kannattaa käydä, että kunto ratkaisee, ei niinkään semmoinen tekninen ajotaito. Mutta vahva suositus, tulkaa Fintriathlon Saimaalle, uusitut pyöräreitit tarjoavat mukavasti ja sopivasti haastetta. Tervetuloa!